se kehitysmaiden tytöille, no, se on musta niin hirveän hullu, että siellä ei ole sellaista tasa-arvoisuutta. Että kaikkien niiden muiden ongelmien lisäksi siellä on vielä tätä syrjintää ja muuta. Että se on hullua. Mä toivoisin, että saataisiin sitä ajatusmaailmaa nimenomaan muutettua just näille niin aikuisille, koska niistähän ne lapset ottaa mallia. Et aikuisten ajatusmaailman muutosta ja niin kuin samalla tavalla kuin tytöille oikeuksiin, niin pojille myös, että ne hiffaisi mikä on oikein ja mikä on väärin. Et kyllä se on monta juttua, mitä pitää oikaista, että rupeaa homma toimimaan, mutta tasa-arvoa. Siis todella hyvällä fiiliksellä olla, että niinku hieno olla hyvä asia puolesta aina niinku liikkeellä, että ollaan oltu muutamissakin tällaisissa vastaavissa tapahtumissa. Se on tosi hienoa, että niinku me pystytään musiikin kautta välittämään ja niinku edesauttaa hyvä asia puolesta. Se on erittäin tärkeä asia, se lämmittää sydäntä. Toivottavasti tulee lisää kummeja.